afternoon. Dito kami sa bahay or kesamökin ni Serpa. Serpa is there. Tunut yung talo. Ito yung ano ni Serpan oma tekeman. Wow. Hieno. Ni miehet on siellä. Tuolla on tää herne. Ja se on, mä luulen, että se on tuo peruna. Se on kuitenkin. Peruna se on. Niin, mä luulen, että se on peruna, joka kukki. Juu, ei kato täällä. Minä olen vaan nakannut sitten loput niin, kun oli hernettä, niin nakannut vaan tänne. Sisään, eli päähän. sivu. Niin. Okei. Okay. Kun viime vuonna niin pupu kävi syömässä minun kaikki herneet, niin mä ajattelin, että nyt ole hyvä tässä. Syö tästä, kun et syö. Porkkana. Sipuli. No, tilli. Tilli ja Niin. nyt saapi olla. Aina. Maisema. Tosi hyvä maisema. Oma keksintö. No niin monta vuotta ollut, että rupeaa kärsimään. Mutta se on. Tää on. Tää on kyllä hyvä, vaikka istua tuolla. Ja heidän sauna on tuolla puoli. Miten? Tuolla. Täällä on kyllä niin aika rauha. Tämä on mukava. On. Suomalaiset tykkää ainakin rauhaa. Niin, kyllä, joo. Ja mä muistan niin. Niin, joku semmoinen, kun silloin ainakin kun töissä kävi vielä ja niin. tuli tänne, niin se oli niinku semmoinen rauha. Laskeutui. Aivan. Niin, se on erilainen, kun sä oot töissä. Niin. Piti kun pääsit tänne. Ja sitten kun työkin kun oli semmoista, että ihmisten kanssa tekemisissä ja piti olla niinku käyttäytyä kunnolla. Niin just. Ymmärrän. Ihmisten kanssa on vähän erilainen. Niin, on. Mutta niin, sitten saunan. Sitten kun tuli tänne, niin sai olla niinku ihan. Töissä montako kertaa sä kävit aina? No siis sen takia me silloin ostettiin tää näin läheltä. No, ai niin kuin joka päivä. Niin, että pystyy, jos silloin alussa, niin jos oli vaikka 5 asti töissä, niin sen jälkeenkin saattoi ajaa tänne ja saunoa. Iti menee tänne niin. päin. Ja sitten illalla joskus ajat takas kaupunkiin. Mutta käytiin saunomassa täällä niinku ihan silleen arki-iltasikin. Niin se on ennen semmoinen enemmän käytännöllinen kuin nyt vähän. Nyt on vähän erilainen. Niin. Aivan. Ja nyt sitten